Very, very good Wednesday morning from Europe to everybody. Oikein hyvää keskiviikkoaamua kaikille. And warmly welcome into our triangle meditation work. And we will start with this text where we were already starting to read about the three Buddhas of activity. Me aloitamme nytten lukemaan tuosta 3 aktiivisuuden buddhasta, jonka jo aloitimme muutama kerta sitten. Ja toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi tähän kolmiotyöskentelyyn ja mietiskelyyn. This is coming from the book Raise an Initiation from the page 273. Ja tämä tulee Raise an Initiation kirjasta 273 sivulta eteenpäin. The Buddhas, the three Buddhas of activity, themselves form a deeply esoteric triangle. 3 aktiivisuuden Buddhaa muodostavat hyvin esoteerisen kolmion. The two types of triangles now being created by a mere handful of people are related to the basic triangle. 2 kolmiotyypeistä, jotka vain kourallinen ihmisiä ovat luoneet, liittyvät tuohon peruskolmioon. So the basic triangle is formed by the three Buddhas of activity. Eli tämän peruskolmion muodostavat 3 aktiivisuuden Buddhaa. A third type of triangle will at some much later date be constructed, but only when these 2 earlier types are well established in the consciousness of humanity. 3. kolmiotyyppi muodostetaan jonain paljon myöhempänä aikana, mutta vasta kun nämä 2 aikaisempaa tyyppiä ovat hyvin vakiintuneet ihmiskunnan tietoisuudessa. Then the activity of all the 3 Buddhas will be involved and present, and a major planetary integration will take place. Silloin kaikkien 3 Buddhan aktiivisuus on osallisena ja läsnä, ja suuri planetaarinen integraatio tulee tapahtumaan. This is symbolized in man when the 3 centers in the head, the Ajna center, the Brahmarandra center, and the Alta Major center are all functioning and unshakably related, thereby constituting a triangle of light within the head. Tämä on symboloituna ihmisessä, kun 3 keskusta päässä, Ajna-keskus, Brahmarandra-keskus ja Alta Major-keskus, ovat kaikki toiminnassa ja järkähtämättä yhteen liittyneenä, näin muodostaen valon kolmion pääkeskuksessa. From the triangles now being created and those later to be assembled, the Buddhas of activity will extract that essential quality, at present very rarely to be found, which will go to the building of this aspect of the planetary antakarana. Nyt rakennetuista ja myöhemmin koottavista kolmioista aktiivisuuden buddhat poimivat sen keskeisen laadun, tällä hetkellä hyvin harvoin löydetyn, joka käytetään planetaarisen antakaraanen tämän aspektin rakentamisessa. The triangles of light and of goodwill are essentially invocative. Valon ja hyvän tahdon kolmiot ovat äärimmäisen invokatiivisia. They constitute the ABC of the coming science of invocation. Ne muodostavat tulevan invokaation tieteen ABC:n. Their strength is dependent upon the depth of feeling in the one case. Niiden voima riippuu toisaalta tunteen syvyydestä yhdessä tapauksessa, and the strength of the will in the other, with which they are created. Ja toisaalta taas tahdon voimasta, josta ne ovat luotu. I have here given those disciples who are launching this new project, which is so close to my heart, a new and useful hint. Olen tässä antanut uuden ja hyödyllisen vihjeen niille oppilaille, jotka käynnistävät tätä uutta projektia, joka on lähellä sydäntäni.
This work must go on. Ja tämän työn täytyy jatkua. It is because the entire concept is so new and different to anything hitherto projected that it seems so impossible of achievement. Sen vuoksi, että koko konsepti on niin uusi ja erilainen kaikista tähän astisista projekteista, niin se näyttää mahdottomalta toteuttaa. The Triangles Project has its incentive in such highly esoteric sources that some disciples regard the work as exceedingly difficult and thus complicate by their thinking its essentially simplicity. Kolmioiden projektin alkuperä on niin korkean esoteerisissa lähteissä, että jotkut oppilaat pitävät tuota ylivoimaisen vaikeana ja siten monimutkaisena sen perusyksinkertaisuutta. Other regard it as the simplest thing in the world, and by an emphasis upon the exoteric and the organizational angle, they again hinder the true type of triangle being created. Toiset pitävät tätä maailman yksinkertaisimpana asiana ja siten painottamalla ulkoisia organisatorisia näkökulmia he jälleen estävät oikeanlaisen kolmion muodostamisen. Disciples need to be aware of the true proposed plan and find ways to make clear the middle position between the difficulties brought forward and the simplicities which distort. Oppilainen tulee täten olla tietoisia todellisesta esitetystä suunnitelmasta ja löytää keinot selvittää keskikohta esiin tuotujen vaikeuksien ja vääristävän yksinkertaisuuden välillä. So when we think about these triangles and the coming science of invocation, it is telling about the future of humanity and the means and the ways how we should be functioning. Kun me ajattelemme tulevaisuutta ja ihmiskunnan tapaa ja keinoja mennä eteenpäin, tämä tuleva invokaatioiden tiede on se, millä lailla ihmiskunta menee eteenpäin. Excuse me. If we think about these three Buddhas of activity, what has been their role? In one sense, their role has been that they have been keeping the invocation open towards the much higher sources. Kun ajattelemme kolmea aktiivisuuden buddhaa, niin he ovat ylläpitäneet tuota invokaatiota yllä suhteessa vielä korkeampiin lähteisiin. And now this work is descending because the soul activity and the presence of the soul qualities are becoming more and more potent, and that is related to the nearing Christ, or it has the effect to Christ, that why also Christ can think about to return. So humanity is much more responsive at this time. Ja koska ihmiskunta on paljon vastaavampi tässä hetkessä, niin Kristuksen lähestyminen vaikuttaa siihen, että sieluvoimat ovat aktiivisempia maan päällä ihmiskunnassa. Ja toisaalta taas sitten ihmiskunta on kehittynyt siihen pisteeseen, että sieluvoimat voivat laskeutua. So this is directly related to the presence of the soul, or how the soul will function on the physical plane. Kolmiotyöskentely suoraan on vaikutteisesti siinä, että millä lailla sielu tulee työskentelemään maan päällä. So as said also earlier, that thinking about the triangle work is very, very deep and esoteric. Kun ajattelemme kolmiotyötä, se on erittäin syvää ja esoteerista. We cannot just get it if we just think about that there are three people and that's it. No, there is much more which are built. That work is affecting to the work of building the Antakarana. Eli ei ole vain riittävää, että on 3 ihmistä ja se siinä, vaan tämä liittyy hyvin syvään Antakaranan rakentamiseen.
as earlier pointed out, the triangle work is now related to the work which is the building of Antakarana, and which is connecting then the planetary heart center and the head center, the heart center of Sanat Kumara and the head center of Sanat Kumara. Eli tämä kolmiotyö liittyy Antakaranaan, joka rakentuu Sanat Kumaran sydän- ja pääkeskuksen välillä. And that when we really contemplate that, that is something what has to be contemplated some years, and I'm sure that via the experience what we are gaining in the triangle work, we can get also some insights when we simply work. Ja olen varma, että kun työskentelemme, niin silloin myös voimme saada noita sisäisiä näkemyksiä tähän suureen kysymykseen. So let us now go into the meditation ja aloitamme nyt mietiskelymme. Alignment. Breathe white light few times in your own rhythm. Hengitä nyt valkoista valoa omassa rytmissäsi. And then sound Om 3 times through your 3 lower bodies. Ja nyt lausu Om 3 alemman kehosi kautta. Building triangle of light. DK is asking, I would ask you for a few minutes each morning prior to doing the group meditation. Mestari DK pyytää. Pyytäisin sinua muutaman minuutin ajan joka aamu ennen ryhmämietiskelyä. To rest quietly back in your chair or bed and closing your eyes, linking up with your soul and with me, your friend, Master DK, nojaamaan hiljaa taaksepäin tuolillasi tai lepäämään sängylläsi, sulkien silmät virittäytyen ylös sieluusi ja minuun, mestari DK:n ystäväsi. And you will thus create a triangle of light between your soul, your head center, and with Master DK. Luot näin valon kolmion sielusi, pääkeskuksesi ja mestari DK:n välillä. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness through the power of the creative imagination. Kiinnitä ja ylläpidä tätä kolmiota vakaasti tietoisuudessasi, luovan mielikuvituksen voimalla. And now see it as a solid triangle of light and not just outline. Ja näet tuo nyt täysinäisenä valonkolmiona, eikä pelkästään ääriviivoina. Visualize the base of the triangle on the mental plane where Master DK works and where dwells and works your soul. Visualisoi kolmion kanta mentaalitasolle, jossa mestari DK työskentelee ja jossa asuu sielusi ja tekee työtään. Now the lower point or apex touching the top of your head.
Nyt alempi piste, eli kolmion kärki, koskettaa päälakeasi. And see pouring down via the triangle a stream of light. Ja nyt näe kolmion kautta laskeutuva valon virtaus. Golden in color, having the light orange flavor. Väliltään kultaisena, jossa on vaalean oranssin sävy. See this light flooding your whole body. Näet tuon valon täyttävän koko kehosi. Now, when you have visualized this as perfectly as possible, then rest back in that light. Kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, lepää tässä valossa. And bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Ja kylvä siinä, kuten kylpisit meren vesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisevän fyysisen käyttövälineesi jokainen osa. And let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta siitä, mitä tulisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of Master DK, and you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on mestari DK:n käsissä ja voit sen turvallisesti jättää hänelle. This exercise will aid you in handling your life problem and your service. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi until such time as you enter into that light wherein consciousness awakens, free from the bonds of flesh. Siihen asti, kunnes astut siihen valoon, jossa tietoisuutesi herää, vapaana lihan kaaleista. The blessings of your co-disciples are upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Contact. Now, after we have reached a poised stage,
kun nyt olemme saavuttaneet tyyneyden tilan. Holding the consciousness steadily in the mind and not in the head. Ylläpitäen tietoisuuden vakaasti mielessämme, emmekä vain päässämme. Contact the spiritual triplicity, which is that which hovers over the square. Ota nyt kontakti henkiseen kolminaisuuteen. Se on tuo, joka leijailee 4 yläpuolella. And radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Ja säteilee valon energia aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. Mantra of the will. Let us say together, sanokaamme yhdessä. In the center of the will of God I stand. Naught shall deflect my will from his. Jumalan tahdon keskuksessa minä seison, mikään ei minua isäni tahdosta erota. I implement that will by love. I turn towards the field of service. Minä istutan tuon tahdon rakkaudella. Kohti palvelun kenttää minä käännyn. I, the triangle of divine, work out that will within the square and serve my fellow men. Minä, jumalallinen kolmio, toteutan tuon tahdon 4 sisällä ja kanssa ihmisiäni palvelen. Contacting the triangle members. Be aware how triangles every time become etherically more living when you contact with your triangle members. Ole tietoinen, kuinka kolmiosi tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otat yhteyden kolmion jäseniisi. Focus now on your own triangle or triangles. Keskittäydy nyt omaan tai omiin kolmioihisi. Start with the premise that energy follows thought. Aloita perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Call upon your triangle group members by name with love. Kutsu nyt rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. And we keep 3 minutes silence to sound the names silently or aloud. Pidämme nyt 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nimet, joko hiljaisuudessa tai ääneen.
Love and goodwill. Visualize the flow of love and goodwill passing now between the members of your triangle and triangles. Visualisoi nyt rakkauden ja hyvän tahdon virtaa, joka kulkee kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. Emanating from one of the Buddhas of activity, the one who works through love intelligently applied in humanity. Virraten yhden aktiivisuuden Buddhan, hänen joka työskentelee rakkauden älykkäästi soveltaen kautta. Feel the second ray energy and how it changes the square-like etheric field. Tunne tämä toisen säteen energia ja kuinka se muuntaa neliömäistä eteeristä kenttää. Spiritual light. Visualize now the flow of spiritual light passing between the members of your triangle and triangles, descending from one of the Buddhas of activity. Visualisoi nyt henkisen valon virta kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä, joka virtaa yhden aktiivisuuden Buddhan kautta. We realize this light of illumination and know when the eye is opened, all is illumined. Huomioimme tämän valaistumisen valon ja tiedämme, kun silmä on avautunut, kaikki on valaistunut. See how it brings light into the square-like etheric field. Näe kuinka se tuo valon neliömäiseen eteeriseen kenttään. Global network. Link your triangle or triangles to the global network of golden triangles. Yhdistä nyt mielessäsi kolmiosi kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. Realize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic basic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioi, että kolmioiden verkosto on suuren shambhalisen kolmion, peruskolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. Know that in times of emergency within humanity or upon the planet, the Buddhas of activity can energize the triangle's network for protective purposes. Tiedä, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa tai planeetallamme aktiivisuuden buddhat voivat energisoida kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksessa. And now we can reflect upon this pandemic and also the global warming and what the news are telling that there are now rising some other dangerous viruses. One is again in the pigs, and there is the fear at the moment that it is mutating to the kind of virus which is now also affecting human being. Voimme heijastaa mielessämme tämän pandemia-ajan, ilmastonmuutoksen ja myöskin on nousemassa nyt uusi virus, joka on sioissa
ja josta pelätään, että se kanta muodostuu ihmisille tarttuvaksi. We attempt to recognize this living connection with our triangles, with a network of global triangles, and with the three Buddhas of activity in Shambhala, the network of triangles. Pyrit tunnistamaan tämä elävä yhteys kolmioittesi, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan 3 aktiivisuuden Buddhan välillä. And we remember that the triangle work is constituting the ABC of the coming science of invocation. Ja nyt muistamme, että kolmiotyöskentely muodostaa invokaatioiden tieteen, tulevan invokaatioiden tieteen ABC:n. Let now our spiritual invocation to be heard on high, and we sound the great invocation. Annamme nyt henkisen kutsumme kuulla korkeuksissa ja lausumme suuren invokaation.
Manifestation. See now the global network of golden triangles covering the entire planet. Näe nyt kultaisten kolmioiden globaalin verkoston, joka kattaa koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great, living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen suuren ja elävän henkisen organismin luonne. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing, vital reality of such life and potency that it can break through or break up all the limiting outer cleavages. Näe se kasvavana, vitaallisena tosiasiana, sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet. And by the very force of its interior life, eventually externalize itself. Ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmestymään ulkoisella tasolla. Visualize at least 100,000 living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth, transmuting it into triangles. Visualisoi ainakin 100 000 elävää kolmiota toimien maaplaneetan nelimäisessä eteerisessä kehossa, muuntaen sitä kolminaiseksi. Attempt to see Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyri näkemään maa pyhänä planeettana ja ihmiskunta vapautettuna. Closing. Sound the sacred word Om 3 times. Lausun nyt pyhä sana Om 3, sustaining the circulation of love and light flowing through your triangles. Ylläpitäen rakkauden ja valon virtausta kolmioittesi kautta. Thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät. And we welcome you tonight at 5 p.m. GMT for another triangle work. Then we study the book Esoteric Astrology and talk academic things and technical things about triangles. Toivotamme teidät tervetulleeksi tänä iltana kello 20.
taas kolmiotyöskentelyn, jossa käsittelemme enemmän teknisiä asioita ja luomme kirjaa esoteerinen astrologia. And also we have discussion, ja myöskin meillä on keskustelua. So please welcome tonight. It is going to be webinar. And the link is under the picture. Ja tuo linkki on tuon kuvan alla, eli se on tuo webinaari. And this webinar is in English, ja se tulee englanniksi. And now we wish you a beautiful day or night, and namaste from Europe, ja toivotamme teille oikein ihanaa päivää, vaikka onkin sateista, ja namaste täältä etelästä.